Ja tuolla on joku järvi. Ei oo mun karttaan kyllä yhtään järveä piirretty, mutta vähän harmittaa, että aavistuksen riittämätön makkuupussi. Mutta se on selvittävä vaan. Ja tuo on, sanotaanko semmoista aika kylmän näköistä vettä, että ei tekisi mieli riisua housuja. Kuten kuvasta näkyy, ensi lumi sattaa par-aikaa tänne Saariselälle ja minä olen tästä nyt aloittamassa seuraavaa vaellusta. Tarkoitus on kävellä tästä Hammastunturin erämaan läpi pienelle Kutturan kylälle. Matka Linnuntietä on semmonen noin 40 kilometriä, että ei mikään älyttömän paha. Mutta se mikä tässä tekee lisähaasteja tästä reissusta erityisen mielenkiintoisen on se, että minähän aina tykkään vaeltaa paperikartan ja kompassin kanssa. Mutta tälle reissulle minä kaivoin kaikkein vanhimman kartan, mitä vaan tältä alueelta löysin. Eli tämä kartta on vuodelta 1873. Eli nyt lähdetään katsomaan, minkälaista on vaeltaa yli 150 vuotta vanhalla kartalla. Ja täytyy sanoa, että tässä ei aivan hirveästi ole näitä yksityiskohtia. Muutama tunturi siellä täällä, no Ivalojoki virtaa tuossa niin kuin nykyäänkin, mutta esimerkiksi täällä niin tää Saariselän keskusta, sitä ei ole vielä rakennettu. Ja Kutturan kylä ilmestyy tuonne jonnekin Ivalojoen mutkaan sitten jossakin vaiheessa. On kyllä mielenkiintoinen lähteä tämmöisellä kartalla koittaa. Siis tuolla ei oikeasti sitten tiedä, että missä on tarkalleen menossa. Tämänkin kartan mittakaava kun on semmonen noin 1/200 000 ja ei varmasti nuo joet virtaa aivan siellä, minne ne on tässä kartassa piirretty. No, minä en koskaan suosittele lähtemään puutteellisilla suunnistusvälineillä erämaahan ja sen takia mullakin on toki täällä sitten GPS-laite mukana varmuuden vuoksi. Ja tällä mulla on tarkoitus myös piirtää oma reittini ja katsoa sitten reissun päätteeksi, että mitenkä hyvin on pysytty suunnassa. Mutta nyt minä vejään tästä rinkan selkään ja lähden lompsimaan tuonne erämaan halki. Haluan, että tästä voi tulla aika mielenkiintoinen seikkailu. Minähän en ole koskaan tällä Hammastunturin erämaa eteläkulmilla kulkenut. Ja tästä tulee melkoinen retki tuntemattomaan. Toki jonkun verran olen tutkinut etukäteen tätä aluetta modernista maastokartasta. Mutta ne ei kyllä enää pysy päässä, että nyt ollaan tämän varassa. Aika lailla semmoista terra incognitoa on eessä. Tässä ei montaa kiintopistettä oo. Mutta ensimmäinen etappi olisi yrittää saavuttaa tuo Tolosjoki. Siitä sitten yli ja matka jatkuu kohti länttä. No tässä on nyt varmaan Tolosjoki. Tai ehkä todennäköisemmin joku sen sivuhaara, jota ei tähän karttaan ole piirretty. Mutta tää on aika pienen näköinen vielä. Toki kartta ei kerro kuinka leveä Tolosjoen pitäisi olla, mutta mä luulen, että se on leveämpi kuin tämä. Tästä nyt pääsee kuitenkin onneksi ihan vaan saappailla lompsimaan yli. Luulen, että nyt olen Tolosjoella. Ei näytä pahalta.
Saattais ehkä jopa kumisaappailla päästä tästä yli. Tämähän se tällä reissulla tosissaan jännittää, että minkälaisia nämä joet on ylitellä täällä. Varsinkin nyt kun vesi on jääkylmää. Mutta tää ei vaikuta pahalta. Joo, vaikuttaa saappaat riittävän. Ainakin toistaiseksi. Tulee pikkusen syvempi paikka. Minähän pakkasin tuonne rinkkaan mukaan kyllä banaanipaatinkin siltä varalta, että menee ylitykset vaikeiksi. Mutta toistaiseksi vaikuttaa, että se tulee olemaan vaan turhaa painoa. No joo. Siinä on se Tolosjoki liitetty. Seuraavaksi olisi eessä Harripään tunturi. Sen yli ja sitten kohti Sotajokea. Tää en tiedä mitä siinä välissä on, mutta lähdetään katsomaan. On ihan mukavaa, aika helppokulkusta maastoa toistaiseksi. Sehän meillä on täällä kotimaassa kiva, että täällä oikeasti pystyy jättää ihan vaan käytännössä kompassisuunnalla nytkin. Pikkusen mä oon kääntynyt. Länsi olisi tuonne päin. Mennäänpä sinne. Niin verrattuna Norjaan, niin täällä ei tuu semmosia ylitsepääsemättömiä esteitä yleensä. Mitään äkkijyrkkiä vuorenseinämiä, vaan sen kun posottaa menemään. Sitä mä kyllä tältä reissulta ootan, että tulee se fiilis, kun ei tiedä missä on. Ja täytyy sanoa, että nyt on jo semmonen tilanne. Mä oon jossakin Tolosjoen ja Sotajoen välissä ja länttä kohti on kuljettava. Vähän tekis mieli kaivaa kepsiä esille ja katsoa, että missä mä oon. Mutta sehän ei käy päinsä. Mullahan on tässä 6 päivää aikaa päästä Kutturaan. Eli aikaa on aivan niin kuin riittämiin, jos ei tuu mitään valtavia yllätyksiä ja kauheita mutkia tehtyä. Mutta sekin pitää muistaa, että nyt kun ei oikeasti kartalla pysty paikantaa itseään, niin yleensä tapahtuu se, että sitten kuvittelee olevansa pitemmällä kuin oikeasti on. Tulee semmoinen tietynlainen suunnistusoptimismi. Mutta sitten kun pääsen sinne Sotajoelle, niin se on ainakin semmoinen merkki, että olen jo vähän yli puolen väliin. Ja se on oikeastaan mun seuraava kiintopiste tässä nyt. Katsotaan, menneekö päivä, 2 vai 3, että pääsen sinne. Keli on kyllä kohtuu nätti, mutta vähän ikävän kostea. Pikkusen saisi pakastua, niin tämä ei kastelisi niin tämä lumi tai räntä, mitä tuolta puottelee. Luulen olevani nyt Harripään päällä. Olisipa mielenkiintoinen tietää, että onko tämä ollut tunturi silloin 160 vuotta sitten. Nyt tää on aivan tämmöstä pikkusta tunturikoivua ja muutamia satunnaisia mäntyjä. Et sehän meillä tapahtuu, kun ilmasto lämpenee, niin tunturit alkaa metsittyä. Metsäraja nousee korkeammalle. Niin tosissaan jännä olisi tietää, että minkä näköistä tässä on ollut 160 vuotta sitten. Onko täällä ollut puita vai onko tää ollut paljaslaki? No joo, alkaskohan se olla mulla ruoka-aika. Näihin mun tämän reissun ruokailuihin liittyy vaan semmonen jännitysmomentti, että pari mun kaveria ilmoitti ennen reissua, että he haluais suunnitella mulle ruokalistan tälle reissulle. Ja minä sitten hölmönä lupasin, että kyllähän se käy. Niin mä en oikeasti tiedä mitä mulla on nyt täällä pussissa. Nämä ruuat on pakattu ilmeisesti tämmöisiin päiväannoksiin. Tästäkään ei päällepäin näe, että mitä täällä on sisällä. Et nyt oikeasti ratkaistaan se, että onko mun kaverit mun kavereita. Et syönkö mä täällä makkaraperunoita vai onko tässä 6 päivää pelkkää kaalilaatikkoa.
Katohan, täältä löytyi ensimmäisenä 3/3 suklaalevyä. Teetä! Mulla ei ole tapana juoda teetä, mutta nyt on vissiin teetä tarjolla. Mitä tää on? Mitä tää on? Ota jotakin linssejä vai? Mitä tämmöstä vihreätä mykälettä? Sitten tässä on valkoista jauhetta. En tiedä mitä tää on. Kimpale Kosken laskijaa. Tämä maistuu ainakin. Kaurapuuroa. Tää on todennäköisesti aamupalaa varten. Näkkileipiä. Ei ole ehkä minun suosikki se näkkileipä. Mutta otetaan vastaan nyt sekin sitten. Nötköttiä. Ja lisää jotakin valkoista jauhetta. Mä luulen, että tää on sokeria, joo. On täällä muuten vielä joku lappune. Suomen kaukopartiotoiminta. Tää on vissiin joku vihje johonkin. Kaukopartion koulutuksesta ja varustautumisesta. Suomi KP. Sitä mulla ei kyllä ole itellä matkassa. Polttopullon rakentamisesta. Joo, siis tuo on tosiaan niinkö sissimuona pakkaus. Tää oli mielenkiintoinen juttu. Täällä on myös esillä kaukopartiomiesten lääkepakkaus, johon on kuulunut muun muassa heroinitabletteja ja opiumitabletteja. Ja partiomiesten piristeenä on ollut vielä sitten tätä pervitiiniä, joka on siis metamfetamiini. Ja mulla on täällä ruokapussukassa tämmönen pikkunen pussi merkillistä valkoista jauhetta. Että pieni epäilys herää, mitä tää on. Mutta kyllä mä luulen, että ehkä tää kuitenkin on tuota heratiivistettä. Eikä ruveta kokkailemaan. Tämä se oli lapsena kyllä suosikki. Hei Lehto, eikö sä tiedä, että toi on kielletty? No niin on tappaminenkin. Milloinkaan mä en ole nähnyt tommosi ahmatei. Ja jokohan se mulla alkas kiehua tuo varsinainen ruoka. Lähdetäänpä testaamaan, minkälaisella sapuskalla se on valtio kaukopartion miehensä syöttänyt. Tää on ihan hirveä hyvää. Aivan. Todella hyvää. Kiitos Koskenlaskija. Ai että. Tässä on energiaa. Mahtavaa. Kiitos ruoasta. Sitten mulla pitäisikin nyt seuraavaksi vaan lähteä etsiä sopiva leiripaikka. Ja se tarkoittaa sitä, että pitäisi löytää vettä mielellään. Ja ongelma vain on se, että tämä mun kartta ei kerro, mistä sitä vettä voisi löytää. Eli pitää vaan lompsia ja tuurilla koittaa asua. Ja sitten jos ei muuta, niin käytetään lunta. Mutta nyt kamppeet kassaan ja liikenteeseen ennen kuin tulee ihan pimiä. No nytpä se on meillä tässä majaa pystyssä. Vaan kauhean kostia tuo keli tolle. Tää kamerakin aivan märkä. Niin kuin kaikki muukin. Mutta positiivisena juttuna niin jäi ainakin semmonen olo, että tänään tuli edettyä ihan hyvä matka. En tiedä sitten mikä on tottuus, mutta toivossa on hyvä elää, sanoo Lapamato. Ja sittenhän mulla oli täällä Iltalukemistossa tämä artikkeli tästä kaukopartiotoiminnasta. Elikkä siinähän oli kyse tiedustelu- ja tuhoamistoiminnasta syvällä vihollisen selustassa jatkosodan ja Lapin sodan aikana. Selviytyminen luonnossa kaikkina vuoden aikoina oli minimitaso. Partiomiehet olivat maaseudun kasvattajia. Kaupunkilaisia ei juuri
joukossa ollut. Kaukopartiomiesten lääkepakkaus. Heroiinitabletteja. Niitä on käytetty yskään. Joo. Vähän ehkä poikkeaa meikäläisen ensiapulaukun sisällöstä tämä. Ehkä ihan hyvä. Niin, mitenkäs se tämä minun retkeni sitten täällä? Tuoltahan minä lähdin liikkeelle. Saariselkä on jossakin tässä kohtaa, tuossa on kaunis pää. Siltä mä oon tullut, ylittänyt Tolosjoen. Sitten todennäköisesti lampsinut tästä tämä Harripää yli. Ja nyt olen tällä alueella. Mutta varmuutta ei oo. Voi että tekis mieli kaivaa kepsi tuolta esille ja katsoa, että no missä meikä on menossa. Mutta saadaan jännittää sitä nyt sitten. Sillähän tämä mun vaellusalue tässä on hyvin rajattu. Että jos tulee vastaan itä-länsisuuntainen Ivalojoki, niin silloin on liikaa pohjoisessa. Ja sitten täällä mun eteläpuolella kulkee itä-länsisuunnassa myöskin se Kutturan tie, jota ei ole tähän karttaan syystä tai toisesta merkattu. Todennäköisesti sen takia, että sitä ei ole ollut olemassa 160 vuotta sitten. Okei joo, voisin kävellä sitä tietä pitkin sinne Kutturaan, mutta kuin tylsää se olisi. Ja sitten kun tarpeeksi olen kävellyt länteen, niin tulee vastaan Ivalojoki. Niin sitä sitten seuraten etelää kohden, niin pääsen Kutturaan, koska se on tuolla joen varressa vähän ennen tuota Ivalojoen mutkaa. Nyt kärsii ruveta nukkumaan. Jatketaan tätä touhua sitten taas huomenna. Se alkoi aamuyöstä ihan pakasta kunnolla. Mitähän täällä on? -8. Joo, piti laittaa untuvatakki päälle tänne makkupussiin. Että pystyy vielä nukkumaan ihan hyvin. Jotain kuin -5 pussi tää. Joo, näinkö se talavi tuli? Näkyy kirkastuneen tuo keli. Pitäisikö se päästä ylöskin? Mukavasti alkaa jo tuli lämmittää. On vaan kaikki kamppeet aivan koppurassa. Eilen kastui ja nyt yöllä jääty, niin tää tässä koittaa vähän sulatella niitä. Kyllä nämä tältä notkistuu pikkuhiljaa. Aamupalaksi on vielä eilistä vanikkaa. Hyvät kaverit vinkkasivat, että kannattaa pakata vielä voita matkaan. Ei tarvi syödä näkkäriä paljalta. Joo, mä luulen, että nämä eiliset vihreät mykyt, niin ne oli jotakin kuivattua hernerouhetta. Koska herneet on mainittu täällä kans ruokalistalla. On muuten kuuma tuo nuotio jo. Polvet ollaan. Siis voisiko olla hienompaa täällä? Ensin lumi satanut maahan ja aurinko porottaa tuolta täydeltä terältä. Ja nyt sitten vaan taas nokka kohti länttä. Kohti tuntematonta.
Menikö koira haukkusta? Joo. Liekö hirvenmehtuu käynnissä? Pitää ehkä varalta vaihtaa putkihuivin veri. Joo. En tiedä kuinka paljon mä näytän hirveltä täällä könytessäni, mutta kyllähän mä melko tummiin oon pukeutunut. En tiedä auttaisiko tämä sitten yhtään. No ei se ainakaan lajin määritystä vaikeuta, sanotaanko näin. Se on kas kiva tässä tänään, että ei paljon tarvitse kompassia katsella, kun pystyy suunnistamaan tuon auringon mukaan. Pitää sen suunnilleen tuolla vasemman käden puolella. Ja muistaa sitten, että sekin pikkusen liikkuu päivän aikana. Alan aika jyrkästi laskeutua alaspäin nyt. Saattaisi olla toiveita, että tuolta löytyisi virtaavaa vettä. Joo, alkaa kohina kuulua. Täällä mahtaa joki virrata. Joo, se on kyllä hauska, miten nyt tämä juomaveen löytäminen perustuu hyvin pitkälti maastomuutojen tarkkailuun ja hyvään tuuriin. Tuo mahtaa olla meikän lounaspaikka. Katsotaanpa mitä sitä tänään on sitten ruokalistalla. Jahas, täällä on jotakin ruskeaa tahnaa. Maistuu kyllä piparitaikinalla. Tää on piparitaikinaa. Aika hyvä. Tänään on ollutkin aika joulunen fiilis täällä lumisessa metsässä Talsia. Ja onko tässä energiaa? Perinteiset koskenlaskijat löytyy näköjään. Ja täällä on jotain kuivattaa. Tässä mahtaa olla sekoitus. Tuolla näyttäisi olevan suppilovahveroa ja soijarouhetta vai kuivattua jauhelihaa. Täällä on lisää kuiva-aineksia. Täällä on pastaakin säässä ja taitaa olla suppiksia. Eiköhän pistetä keittymään. Nää on muuten jotain dinosaurusmakaroneja. Onpa hieno. Pipsapossu. Mua tuijottaa täältä pipsapossun muotoinen makaroni. Jaa. Aurinko laskee, niin se selvästi alkaa pakastua. Mä luulen, että ensi yöstä tulee vielä kylmempi kuin edellisestä. Vähän harmittaa, että aavistuksen riittämätön makkuupussi. Mutta se on selvittävä vaan. Toivotaan, että ei ole mitään 15 astetta yöllä. On se vaan tuo nuotiokin mahtava keksintä. Kyllä se kummasti lämmittää. Hyvin tarkenee tässä ihastella tähtitaivasta.
Ja sitten vielä iltapalaksi vähän piparitaikinaa. Ei oo kyllä piparitaikinaa koskaan maistunut näin hyvältä. Voin suositella. Siinäpä se nuotiokin alkaa nyt hiipua, niin minä voin ruveta untemaille. Enpä kyllä muista, että milloin olisin viimeksi näin nauttinut nuotiasta kuin täällä nyt. Pitää olla varovainen, että ei lennä kipinöitä tonne makkuupussille tai ilmatäytteiselle makkualustalle. Mut meinas olla pikkusen kylmä yö. Saa jonkun tunnin nukuttua ja sitten herästää, miten tulee oikeasti näin kylmä täältä. Ei oo mahdollista. Niin täältä makkuupussista tästä etupuolelta oli untuvat karannut kokonaan pois parista kohtaa, niin se oli aivan pelkkä kangas, niin ei se oo kummakaan, jos tulee kylmä. Meikä sitten yöllä rupesin täällä tamppaan näitä untuvia näin ja heiluttelee, että sais valutettua ne tuolta selkäpuolelta tuohon etupuolelle. No ainakin jonkun verran lopputulos tasottu ja heitin vielä sitten untuvatakin niskaan ja rupesin koisimaan. Mutta joo, kannattaa seurata omaakin untuvapussia, että jos siellä alkaa untuvat kovin siirtyilemään, että tamppaa sitten niitä tasaisemmaksi. Ei tuu sitten kylmä läpi. Mutta joo, voi olla, että en kuitenkaan tuolla pussilla enää pelekiltään tämmöisiin pakkasiin lähde. Tänään olisin nyt sitten tavoitteena saavuttaa tuo Sotajoki. Olen jossain täällä. Toivon mukaan pian Sotajoella. Mutta siis oikeasti kuinka hieno tää kartta on. Aivan järkyttävän. Suoraan jostakin fantasiamaailmasta. Siis tää on oikeasti sen näköinen, että tällä saattaisi lähteä vahingossa vaeltaa vaikka sinne ja takaisin. Magia keli kyllä. Taas pystyy tunnistamaan ihan vaan tuo auringon mukaan. Näyttää kyllä, että tuolta teelästä on melkoinen pilivimassa lähestymässä. Se saattaa olla, että tänään tulee säätillaan pikkusen muutosta. Jännä nähdä sitten, kun jossakin vaiheessa osuu sinne Sotajoelle, että minkälainen se on ylittää. En siis tiedä, että kuinka vuolas tai kuinka syvää se on. Tiedän, että siellä jossakin on kyllä silta, mutta jostain syystä sitä ei ole meikäläisen karttaan merkattu. Et pitäisi olla aikamoinen munkki, että sinne sillalle sattuisin. Mulla on tuo backrafti tuolla rinkassa, että jos osuisin semmoselle oikein rauhalliselle suvannolle, niin pystyisin sillä ylittämään. Tai sitten jos löytyisi semmonen paikka, mikä olisi oikein matala, niin sitten pääsis kahalaamalla. Mutta jos nyt hyvissä ajoin saavutan sen joen, niin mulla on kyllä sitten aikaa katsella sitä ylityspaikkaakin. Jahas.
Poroaita. Ja on vielä aika korkea ja jämäkkä. Pitää ruveta tutkimaan, että mistä tuosta pääsee yli tai ali. Joo, en kyllä mahu tuosta ryömimään ali ja kiivetä ei kehtää, kun se voi hajota. Mä taidan lähteä enten etelää kohti. Ja toivon, että jostakin kohtaa löytyy semmonen paikka, mistä pääsen läpi. No niin. Ei tarvinnut kauhean pitkälle lompsia. Tuosta mä luulen mahtuvani alitte. Mahtuukohan mun rinkka? Kohta se nähdään. Ja sitten vaan toivotaan, että ei olla nyt jossakin aitauksessa. Alkaa aika lupaava oloisesti maasto viettää alaspäin. Mä luulen, että nyt olen saapumassa Sotajoelle tai jollekin sen sivuhaaralle. Ajatushan mulla oli alun perin, että jos tänä iltana olisin Sotajoella, niin se on hyvä, se riittää. Nyt on ehkä, jos vain olen siellä, missä nyt luulen olevani, niin olen vähän aikatauluani edellä. Katsotaanpa, miltä se joki näyttää. Jahas! Wow! Onpa hieno! Ja aika vuola. Osittain jäässäkin. Pitää lasketa tonne rantaan kattaa. Vähän tarkemmin. Mut joo, on sen verran iso, että kyllä minä sanoin, että tuo on Sotajoki. Ei hullun pahan näköinen. Tuolla keskellä on kyllä sen verran puolaan näköinen paikka, että siinä todennäköisesti ei saappa varsin enää riitä. Ja tuo on, sanotaanko semmoista aika kylmän näköistä vettä, että ei tekisi mieli riisua housuja. Mä oon nyt vähän aikaa tässä miettinyt vaihtoehtojani. Et yksi olisi, jos kahlaisi tuosta jostakin tuon kosken kohdalta yli. Siinä olisi kaikkein matalin. Mutta se on sen verran syvä, että siinä pitäisi ottaa kuitenkin saappaat pois. Ja mua huolettaa nuo liukkaat kivet tuolla pohjassa. Koska siis tässä hommassa sääntö numero 1 on se, että ei saa kaatua. No, vaihtoehto 2 olisi sitten tuo suvanto. Siinä olisi tasainen pohja. Et siitä olisi ehkä niinku turvallisin ylittää, kun heittäisi vaan saappaat ja housut pois. Mutta sen jälkeen sitten taas olisi jalat aivan jäässä, niin se vaihtoehto ei houkuttele. Ja sitten mä voisin koittaa backcraftilla ylittää tuosta, mutta siinähän on semmonen pöliä homma, että minähän en pakannut mukaan melaa. Eli mun pitäisi rakentaa melaa. No joo, se ehkä onnistuisi. Mutta sitten tuo vastaranta taas, se on aivan älyttömän huono rantautumisen. Tosi jyrkkä. Et voin kokemuksesta sanoa sen, että tuossa kun yrittäisi backcraftilla rantautua, niin siinä on riski kastua. Ja sitten riski sille, että backcrafti lähtee vaan virran mukana tuonne alas koskeen. Niin mä tartun vaihtoehtoon 4 ja lähden vaeltaa ylävirtaan päin. Tässä on kuitenkin päivää jäljellä, niin jos tuossa muutaman kilometrin päässä löytyisi vähän parempi ylityspaikka. Joo, sehän tässä on paha, että tuo on niin musta tuo joki, että ei oikeasti tahdo tuota pohjaa erottaa tuolta.
Sitten nämä rannatkin vielä tahtoo olla paljolti jäässä. On nämä liukkaita nämä kivet. Mutta ei oo mikään älyttömän syvää ainakaan vielä. Ei ehkä ihan riitä saapas. Tuolla riittäisi. Ei, kyllä se menee liian syväksi takaisin. On vähän tämmöstä jäähyhmää näin kivien päällä. Ei oo kovin tukeva askel. Joo, jatketaan vielä jonkun matkaa ylöspäin. Mutta tuo oli jo ihan lupaava oloinen. Se tässä on hyvä, että tää on kuitenkin tää etelään päin tallustelu koko ajan jossakin määrin kotia päin. Kuttura on kuitenkin meikäläisen eteläpuolelle. Mut jospa nyt ei sinne tielle asti tarvisi lompsia kuitenkaan vielä. Katohan mitä täältä löytyy. Täällä on kaivettu kultaa. Joo, siinä on jonkun louhos. Et semmoista. Olisiko se pitänyt itekin jäädä tänne tekee joku valtaus? Ehkäpä ei. Mutta kyllä minä silmät auki pian, kunhan tuota lähden jokea ylittää. Eikä. Tuolla on silta. Heh. Nyt on vähän hieno helma olo. Täällähän on autiotupaakin. Pahaoja, autiotupa ja vuokratupa. Kyllä minä olen siitä kuullut, mutta nyt ei ole kyllä mitään muistikuvaa, että missä kohtaa se on. Jotenkin luulin, että täällä alueella ei ole yhtään enää toiminnassa olevaa autiotuppaa. Muistan lukeneeni, että täällä on joitakin semmoisia museoituja autiotupia, niin mä luulen, että tää on yksi niitä. Jaa. Pahaoja. Sodankyläläinen Hannu Postila kaivoi Sotajoen varrella Pahaojan kohdalla kultaa jo 1880-luvulla. Sillä on ollut varmaan käytössä sama kartta kuin mulla. Joo, enpä tiedä, että täällä on näin kauan kaivettu kultaa. Siinä on kuvaa täältä vuodelta 1901. Kyllä siinä on aika paljon vähemmän mehtää kuin nykyään. No, mä luulen, että tässä on kuitenkin nyt meikällä hyvä lounaspaikka. Ei ole paljon tullut tänään taukoja pietteen. Kyllä tässä pikkusen alkaa olla jo nälkä. No on hieman pikkusen näköiset nämä kerrossängyt täällä. Lyhkäset. Tulentekokielet. Tutkitaanpas sitten, että mitä on tänään meillä ruokalista. Taas on niin, nyt sieltä putosi jo jotakin. Nuudeleita. Ei huono, ne tulee ainakin nopeasti. Täällä on hilloa. Mitähän tässä on? Voisiko nämä olla kasvispyörköitä? Ehkä. Sitten on kasviksia lisää. Sitten ei mitään kärryä mitä tää on. Tää saattaisi olla kuskusta. Mutta en oo kyllä varma. Hei, täällä on joku kasvispäivä. Joo, nämä on kuivattuja kasvispyörköitä. On muuten hyvä. Laitetaanpa niitä. Se on nyt siinä.
Sitten maistellaan. Tuossa on nuudeleissa aika tujakasti mausteita. Mutta täytyy sanoa, että positiivinen yllätys tuo punajuuripyörykkä, mitä tässä oli. Kyllä tällä nälkä lähtee. No nyt on kaikki kasvikset kiltisti syöty. Päästään jatkaa matkaa. Lähdetään ylittämään tuo silta ja sitten minä katselen joku sopivan leiripaikan kohtuun läheltä. Huojuva silta pimeydessä. Hurjaa. Joo, voi olla, että tuota siltaa ei ollut olemassa vielä 160 vuotta sitten. Mutta ei kerrota kellekään. Nyt lähdetään etsiä vaan leiripaikkaa. Joo, vesisatteeksi meni. Pikkusen huonosti syttyy nämä puukki nyt. Ne on päältä vähän märkiä. Tuulikin kääntynyt, että alkaa nyt pikkusen savuttaa tänne laavun sisään. Puista ropisee lumi alas. Joo, ihan näin paljon ei olisi tarvinnut lämmetä tämän keli. Tuonne kun lähtee talsimaan, niin se on taas kaikki märkänä. Ehkä olisi kannattanut varautuakin tähän kelliin eilen illalla ja nostaa nuo oksat tuosta tänne laavun alle, että olisi pysyneet kuivana. Tässä on kyllä ihan mukava vaan lötköttää. Se on mahtavaa, että valtio on antanut luvan tehdä tuleet täällä erämaa-alueella. Katsotaanpa missä sitä ollaan. Sotajoki. Mä oon todennäköisesti tullut tuon haaran jostakin pohjoispuolelta yli. Mä luulen, että se on siellä se paha oja. Ellei sitten jopa tuo ole paha oja. En tiedä, kaikkia haaroja ei ole tuohon kyllä piirretty tähän kartalle. Voi olla, että on jonkun verran käytetty mielikuvitustakin tämän kanssa. Ei ole paljon ilmakuvia päästy kattelemaan. Silloin ei ole ollut puhelimia. Ihmiset on liikkunut paikasta toiseen pääasiassa kävellen, hevosella ja venneellä. Et on siinä ollut kyllä kartanpiirtäjälläkin hommaa. Mutta joo, olen jossakin täällä. Sitten mä tulin pikkusen matkaa eteenpäin tuosta joelta. Niin kyllä mä yli puolimatkassa jo oon. 3 päivää on reissua jäljellä. Et nyt on sitten ajatus saavuttaa tää Ivalojoki. Voi olla, että pääsen sinne jo huomenna. Katsotaan minkä verran tässä jaksaa tänään edetä. Okeli ei tosissaan ihan hirveästi houkuttele. Ja sitten seuraisin Ivalojokea pitkin jonnekin tuonne. Siellä pitäisi olla kutturaa sitten. Sieltä mä saan kyydin pois. No pitäisikö se sitten tutkia, että mitä tämän päivän eväspussi sisältää. Täällä on ollut hyviä sytykkeitä taas. Perinteinen Italian pata. Sitten siellä on suurustettu kanaa. Taas kaurapuuroa. Kuskusta. Ja nämä mahtaa olla soijamökäleitä. Ja pohjalla on taas lappu. Tylsä päivä. No joo. Niin näyttäisi. Mutta joo, ajattelin, että nyt tässä ennen liikkeelle lähtöä, jos syö tuhtisti, niin tuolla matkalla ei tarvitse sitten pysähtyä kokkailemaan. Laitetaan nyt jotakin tylsää evästä ja lähdetään sitten liikkeelle. Ajettaa tylsä päivä. Sopii kyllä tähän vallitsevaan säätilaan. Tylsä päivä.
Nyt tässä Juhani ystävyyttämme koetellaan. Eipä oo kyllä mulla vuosia ollut matkassa Italian pattaan. Mut se on varmasti niitä kaikkein perinteisimpiä ekojen vaelluksien ruokia. Kyllähän tää edelleen alas menee. Mut huomenna olisi kyllä mukava saada semmonen oikein mega yllätys tuolta eväspussista. Takin kunnon herkkua. Mutta jos pitäis veikata, niin en niin ihmettelisi, jos sieltä nousis vaikka kasa kiviä ja lapussa lukisi, että good luck. Tää ihmettä. Saavunko mä Ivalojoelle? Ei tämä mikään Ivalojoki voi olla. Täytyy olla joku järvi. Ei oo mun karttaan kyllä yhtään järveä piirretty, mutta se on järvi. Joo, oikeesti ensin luulin, että Ivalojoki näkyy ees, että missä ihmeessä meikäläinen on menossa. Mut joo, kyllä se on järvi. Olisikohan se nyt siinä tämä asemapaikka? Oli se tämä backrafti nyt sitten tällä reissulle vähän ehkä turhaa painoa, mutta tästä saa hyvä olohuoneen mato. Joo, sisustuksessa kannattaa suosia kirkkaita värejä, niin sillä vähennetään tätä tämän kostean kelin tuomaa ankeutta. Eiköhän se ole vaan aika ruveta koisimaan. No, että tuli nukuttua tuhtisti. Siis melkein kello ympärys. Vähän kyllä yöllä valavoi jossakin vaiheessa. Tuli nimittäin mieleen, että jos minä olen päätynyt vähän liikaa pohjoiseen, niin johtuuko se siitä, että minä en ole muistanut ottaa huomioon eraantoa kompassin kanssa. Katsotaanpa. Kun mä oon tuolta lähtenyt, niin suunta on ollut pikkusen pohjoiseen. Et jos ottais sen eraannon, missä mulla on kompassi? Tuolla. Eli eraantohan tarkoittaa sitä, että kun magneettinen pohjoisnapa ja todellinen pohjoisnapa on pikkusen eri paikassa, niin kun otetaan suunta kartalta, niin sitä täytyy poistaa täällä 15 astetta, niin tuo olisi suoraan länteen. Joo, eli mä oon mennyt pikkusen liikaa pohjoiseen. Toki olen välillä suunnistanut auringon kanssa, että sekään nyt ei ole aivan eksaktia. Tänään olisi toiveessa päästä tuohon Ivalojoelle ja sitten huomenna seurata sitä. Tuolla jossakin on siis Kuttura. Nyt muuten katsoin tätä karttaa, niin se näyttää niin kuin tuossa olisi jonkunnäköinen polku menee Ivalojokea pitkin. Ja tuonne muuten Kultalaan ihan niin kuin olisi piirretty rakennuksia. Niin onko siellä jotakin happeningia ollut jo 1860-luvulla? Niin no nimikin on Kultala, niin kyllähän se viittaisi siihen, että kultaa olisi siellä kaivettu jo silloin. Aivan. Niin tietenkin. No, se alkaa olla päivä jo niin pitkälle, että se on kohta lounasaika. Eiköhän kaiveta tämän päivän eväspussi esille. Täällä olisi tarjolla melko painava pussukka ja vielä toinen.
varmaan vielä painavampi. Oikeesti mulla on reissun painavimmat ruokasäkit säästynyt tänne loppuun. Kumpi laitetaan? Otetaan tää painavampi. Mitäs siltä paljastuu? Ensimmäisenä lappu. Tortillapäivä. Tämähän passaa. On tonnikalla. Täällä on meeturstia juustoa. Sitten löytyy ananasta ja 2 pussia tortilloja. Nämä ei lopu kesken. Ruvetaanpa kokkailee. Ikävä kun unohtui purkiavaaja kotiin. Tässä on purkiavaaja. Tää on oikea monitoimityökalu. Ja sitten salainen ase. Mulle sanottiin, että mausteita saa ottaa mukaan, niin mä otin mukaan ketsuppia. Letut ei lopu kyllä kesken, nää on vielä largekokoisia. Soita alkaa olla kas tänne päin enemmän. Sekin hiastaa tätä matkantekoa. Sen verran oli reilusti näitä tortillalettuja, että niitä voi vetää tästä lennosta ihan paljon altaan. On se hiilihydraattia ainakin. Minä saavun nyt jollekin joelle. Ei ole vielä Ivalojoki, on sen verran pieni. Mutta mä oon melko varma, että tämä laskee Ivalojokkeen. Tää menee sille, että tästä on nyt mentävä yli. Näyttää vähän syvänpuoleiselta. Ootapa lähempää. Aika vuolaan näköinen. Ei kyllä hullun syvää. Tuosta saattais päästä jostakin kohtaa kahlaamallakin yli. Tutkitaan vähän sitä. Tässä vaikuttaisi matalalta. Nyt on kyllä muuten niinkö selvästi virta aika vuolas ja vesi korkealla. Että mä luulen, kun nuo lumeet sullaa ja taivaalta sattaa koko ajan lisää vettä, niin johtuu siitä. Mutta eiköhän mennä ylitte tästä. Että tekis mieli heittää saappaat vaan tuosta joen yli, mutta mitäs jos heitto jäisikin lyhyeksi? Sitten voisi tulla pikkusen orpo olla. Saappaat lähtis tuota virran matkaan. Onhan se kylmää. Ei tämä nyt niin paha oo mitenkään. Äkkiä kyllä tunnen veren karkaavan varpaistani. Nyt tulee hyvä paikka huppista heijakka. Ei nää pohoja, on niin musta tuo vesi. Yes. Mistä mä pääsen ylös tätä penkkaa? Onpa kylmät varpaat nyt. Onneksi ei ole sen isompi joki. No ei se ollut niin paha.
Mutta tuo olikin 3 kertaa kapeampi kuin Sotajoki. Sotajoen ylitys olisi ollutkin vähän haastavampi. Alkaa kyllä olla jo aika märkä olo. Kyllä mun puolesta vois nämä vesisatteet jo riittää. No eihän tämä ole kyllä kuin semmoista pikkutihkua. Mutta kyllä kun sitä jatkuu 2 päivää putkeen, niin kummasti se kastelee. Näin kamerojen puolesta tämä ehkä eniten huolettaa. Koitetaan selvitä. Kyllä se Ivalojoki sieltä lähestyy. Mä laskeudun nyt kovasti alaspäin. Nyt on eessä iso joki. Siellä se on. Siellä on Ivalojoki. Vautsi, pääsin tänne. Tää tarkoittaa nyt sitä, että mä vaan rupean kattelemaan sopivaa leiripaikkaa ja huomenna on eessä sitten reissun viimeinen etappi. On hieno kyllä tuo. Voi mieletön. On kyllä kaikki aivan litimärkä. Eikä asetutaan vaan taloksi. On rasvasta. Ja tuo ananas on kyllä aivan huippu. Ivalojoki on nyt sitten saavutettu ja on toivon mukaan vaelluksen viimeinen aamu. Oikeastaan kohta on jo melkein päivä. Minä olen tässä ootellut, että josko tuo 3. päivää jatkunut vesisäjä jo pikkuhiljaa loppusi. Kyllä se vielä kuulostaa vähän tihutteleva. Nyt sitten kuitenkin ennen kuin lähden tuota Ivalojokea seuraamaan ylävirtaan, niin katsotaanpa mikä meillä on tämän reissun viimeinen ateria. Juustoleipä. Tässä lappu sanoo. Juustopäivä. Eli tänään syö juustoa. Punaisia linssejä. Olisiko tämä homejuustoa tai jotakin vastaavaa? No kyllähän se on. Nachoja. Ja tomaattikastiketta. Ja se joku natsopata tietenkin varmaan on se juttu, mitä tässä on aateltu. Ja nyt otetaan aamusta jotakin yksinkertaista ja kokkaillaan monimutkaisempaa sitten myöhemmin. No, talavi tuli, talavi meni. Eiköhän me lähdetä tästä vaan sitten lompsimaan. Siinä virtaa mahtava Ivalojoki. Se on enää reissun viimeinen etappi tässä eessä. Lompsitaan tätä ylävirtaa niin kauan, että tulee Kutturankylä vastaan. Vähän Ivalojoen aaltoja.
Onpa kyllä hienon näköistä. Ja hienon kuulosta. Se on melkein niin kuin kevät tulis. Lumet sullaa ja jäät lähtee. On vaan pikkusen tämmönen syksyinen tuhunu ilmassa. Tuolla eessä näkyy muuten silta. Voisiko olla Kutturan silta? On nyt tässä kyllä pakko olla, on niin jytyn näköinen. Joo, meikä alkaa lähestyä maalia. Se oli yllättävän lyhkäinen tämä tämän päivän etappi. Aika hyvin on onnistunut suunnistaan kyllä tuurilla, mutta kuitenkin. Ja näinpä se alkaa meikällä tämä huikea reissu nyt tulla päätökseen tänne legendaarisen kultareitin varrelle. Siitä sitä on 1800-luvun lopulla kuljettu kultaa etsimässä. Tuosta lipluteltu ja sitten on kultaa löydettykin. Mutta tämä mun vaellus täällä niin on ollut kyllä jotakin aivan käsittämättömän hienoa. Tuolta on painettu monta päivää erämaa halki tietämättä tarkalleen, että missä on seurattu vaan vanhaa karttaa ja kompassia. Aina ollut pikkuinen yllätys, että mitä sitä seuraavan metikön takkaa löytyy. Ja ruokapussi on ollut kyllä kans joka päivä sen yllätyksen aihe. Et kiitoksia vaan kavereille, kun sen mulle kokosivat. Nyt se on tehty. Kutturan kylä tulee sitten tuon sillan toiselle puolelle. Kiitoksia vaan kaikille, että olitte mukana reissussa. Minä jään nyt ottelemaan kyytiä kotiin.